Mulla on tässä käsissä perhosetti, mikä on nimeltään Eumer Tosi Easy. Niin kuin nimikin kertoo, me haluttiin tehdä perhosetti, millä on äärettömän helppo aloittaa perhokalastus. Se on pitkäikäinen, ikinä susta ei tule niin hyvää heittäjää, että tästä setistä loppuu ominaisuudet sekä se on vielä kukkarolle huokee. Avataas tää kotelo, eli setti tulee tällaisessa kuljetuskotelossa, joka kestää sitten kolhut. Siellä on jokaiselle vavan osalle oma paikka ja vapaa-aihiosta ei tarvi sitten kelaa ottaa erikseen irti. Eli 4 osaa. Eumerin Tosi Easy settiin tulee yhden käden vapana 4 erilaista. Löytyy tämmönen kevyt pintaperhokalastukseen tehty 8-jalkanen nelosluokan vapa. Sitten löytyy taimenen, kirjolohen kalastukseen sekä ahvenen kalastukseen 9-jalkanen tämmönen kutosluokan setti, mikä mulla on kädessä. Sitten löytyy hauelle 8 jalkaa 6 tuumaa pitkänä 9-luokkainen järeen haukivapa sekä vielä sitten meritaimenen ja kevyen lohen kalastukseen tehty tämmönen switch-vapa 11-jalkainen 7-luokkainen vapa. Ja niissä kaikissa on ajatuksena se sama. Heittäminen on helppoa. Se tulee aina kompaktisti mukana täällä paketissa. Kelaa ei tarvi ottaa irti. Tää kela on laadukas. Se on tehty viimeisen päälle alumiinista. Ja tänne kelan sisään on puolattu siima, mikä on ollut meidän lippulaiva ja useimmat vuodet. Elikkä täällä on Eumerin Skandi 85 perhosiima, millä on helppo heittää alaheittoa, yliolan heittoa tonne selän taakse sekä sitten ihan vaan rullailla. Elikkä tässä on kompakti paketti, helppo aloittaa perhokalastus, vapaa-aihio on laadukas, siinä löytyy potkua tarvittaessa, mutta sitten pienelle kalalle pienemmissä koossa sitä herkkyyttä, mitä kaivataan. Nyt ollaan tultu tänne jokivarteen ja laitetaan kamat siihen kuntoon, että päästään kalastamaan. Niin. Elikkä otetaan täältä putkesta osat esille. Ja tässä nyt kun ruvetaan kasaan tätä vapaa, niin ei kannata ruveta täältä päästä kasaan, vaan lähdetään kasaan täältä kärkiosasta. Niin ei tarvitse kurotella siinä loppuvaiheessa. Otetaan vähän noin renkaat on suurin piirtein samassa linjassa. Siellä vähän kalat jo häiritsee keskittymistä, mutta koitetaan. Eli näin päin se vapa kasataan, niin nyt saadaan se suoraan. Ei tarvitse kurotella viimeistä pätkää. Ja täällä on tosiaan täällä on tämmöiset kohdistuspisteet. Et kun ne laittaa kohdakkain, niin silloin vaparenkaat on suorassa. Ja tosiaan niin toi on toi putki aika hyvä säilyttää, että jos sitä vapaa kuljetetaan tälläin, se on kolisee auton takakontissa ja muuta, niin hiilikuitu ei kauheasti kestä iskuja, niin säilyy hyvänä siellä. Ja sitten otetaan täältä toi peruke esiin ja laitetaan se tosta vähän kylmästi, vähän reilummin. Noin. Ja ei kannata ohkaista peruketta ruveta pujottelemaan tuolta vaparenkaista, vaan otetaan reilusti tätä perhosiimaa. Taitetaan vaikka kaksinkerroin toi siima ja sen jälkeen lähdetään pujottaan. On aika helppo ja nopea laittaa, kun se ohutta peruketta, niin se on vähän hankala pujotella tuosta, niin tällään se käy helposti ja nopeasti. Tämä on tuolta kaikista vaparenkaista läpi. Noin. Siinä ei kauaa nokka tuhissu, kun meillä on setti valmiina. Sitten vaan
perho päähän ja kalastaa. Tämä jarru kannattaa tässä vaiheessa säätää sillä tavalla, että se on sen verran kireellä, että kun täältä vetää, että se ei lyö ylitte. Mutta saa olla aika löysällä, että siitä pystyy sitten tästä, kun tämä on ulkoneva, niin kämmen pohjalla sitten säätää sitä jarrutusvoimaa. Sitten vaan perho päähän. Elikkä sit näissä niin kun perho sidotaan tuonne siivan päähän, niin mä oon aina ollut vähän sitä mieltä, että tässä ei tarvita mitään erikoissolmuja, että jos on semmoinen solmu, mihinkä luottaa ja se menee rutiinilla, niin se riittää täysin. Pujotetaan tuosta silmästä läpi ja noissa saattaa usein perho, kun se sidotaan, niin siinä saattaa olla lakkaa tai pikaliimaa tuossa päässä, että se voi toisella koukulla puhkaista tuon silmän, jos ei se mene läpi. Eli otetaan tuon verran, sitten pyöritetään vapaata päätä muutama kerta tuon pääsiiman ympäri. Ja tuonne silmän juureen tulee tuonne lenkki, pujotetaan se siitä läpi ja sitten on mun sormen alle jää lenkki. Niin, elikkä noin, niin tosta vielä läpitte ja kiristetään ja se on siinä. Et tää on ihan hyvä sellainen perussolmu pitää, ei ole ikinä pettänyt, että toi ei tarvitse tämän kummallisempi. Elikkä kun lopetetaan kalastus tai lähdetään liikkeelle, niin ei kannata kelata peruketta tuonne sisään, vaan jätetään tällainen, että perhosiima on tuolla vähän kärkirenkaan ulkopuolella, pistetään täältä kelan takaa ja perho tuohon vaparenkaaseen ja sitten kiristetään. Se on hyvä kuljettaa siinä mukana ja nyt se tuosta kun otetaan perho irti, niin sitten on helppo lähteä sitten jatkaan kalastusta, että ei tarvitse nyppiä tuossa on aina joku vähän paksumpi kohta, millä peruke on liitetty perhosiimaan, niin se on helppo lähteä, kun se on jo tuolla kärkirenkaan ulkopuolella. Et se on ehkä useimmilla, millä katkaisee 15 senttiä tuolta vavan kärjestä, että kun siellä on joku möykky ja sitten tästä vedetään suoraan alaspäin siimaa ja se osuu tuohon kärkirenkaaseen, niin se on naps tuolta kärjestä poikki, että kannattaa tällä lailla laittaa, niin se on helppo ottaa käyttöön ja lähteä kalastamaan. Tosi easy setillä pääset helposti alkuun ja muista katsoa Eumerin YouTubesta perhokalastuskurssin heitto-osio, kuinka alaheitto, takaheitto sekä rullausheitot tehdään. Ei muuta kuin vapaa-ostoksille, tää tulee olemaan perhokalastusreissulla sun paras kaveri. Me ollaan Eumerilla ylpeitä tästä. Me on 10 vuotta pidetty kalastuskursseja ja niiden kalastuskurssien aikana ihmisiltä saatu palaute, minkälainen se setti pitää olla, jotta se olisi kaikille mahdollinen ostaa sekä silloin olisi helppohan lähteä. Ja nyt me se tehtiin. Eumer tosi easy. Ota käteen ja kokeile.